Kaseliin. Viime viikolla Suomen Cupissa Kiekko-Vantaa kotona hieno voitto. Tikkurilassa olikin sitten vähän vaikeampaa. No joo, oli, että meillä oli kahteen ekaan erään, kyllä oli oma paikkamme siinä, että se oli ihan tasainen siinä vaiheessa peli, mutta kolmannessa se vähän repäsi ja sitten otettiin molaria pois, niin pari tyhjiä, mutta ei siinä siis sen isompaa, että siinä oltiin vähän perässä, mutta jatkoerään kerättiin taas sitten ja pilkuilla sitten homma kotiin. Eli jälleen kerran joukkue näytti sen vahvuutensa, että on henkisesti valmis voittamaan otteluita. Joo, ehdottomasti. Että kyllä se, tuossa se itseluottamustaso on kova ja usko siihen, että kun jauhaa, niin se palkinto sieltä tulee. Tällä viikolla sitten välierissä vastaan tulee Ketterä. Millainen joukkue tuo Ketterä on? Ketterä on tosi luisteluvoimainen, liikkuva joukkue ja pelaa hyvin semmoista luovaa hyökkäyspeliä, että siihen pitää olla valmis, että toi meidän puolustaminen pitää saada ihan kuntoon ja etenkin puolustusalueen puolustuspelaaminen, että siinä he pyörittää hyvin niitä myllyjä, ettei jäätäisi kauhean pitkiin pesukoneisiin ainakaan. Näyttäisi siltä, että vastassa on kaksi joukkuetta, jolla hyökkäyspään pelaaminen sujuu erittäin hyvin. Nähdäänkö me siis suurimaalisia otteluita tyyliin Lapua Virkiä? Toivottavasti ei näe, että kyllä me nyt lähdetään omaa päätä tilkkiin ja totta kai mitä enemmän itse tehdään sen parempi, mutta mä uskon kyllä, että se maalimäärät sitten nyt pikkusen pienenee, että pystytään nyt reagoimaan vähän paremmin vielä tuohon Ketterän pelaamiseen. Teidän vahvuus on myöskin ollut se, että teillä on suhteellisen hyvä laaja materiaali, te ette ole missään nimessä yhden kentällisen varassa. Miltä se tilanne näyttyy, löytyykö sieltä sitä ratkaisijoita edelleenkin jokaisesta ketjusta? No kyllä sieltä löytyy, että tässä on nyt mennyt vähän eri kentät, on ratkonutkin tähän mennessä noita pelejä, niin mä uskon siinä vielä muutama, jolla on se potentiaalisia takataskussa, että vielä kun ottaa sen käyttöön, niin rupeaa tulemaan maaleja, että semmoinen tylyys siinä hyökkäyspelaamisessa, että unohdetaan ne highlight-maalit, ruvetaan tylysti laittaa kiekkoa pussiin, niin mä luulen, että meillä rupeaa neljältä kentältä tehoja löytyy kaikilta yhtä aikaa. Ja luisteluvoimaa KV:lla tuntuu löytyvän aika mukavasti. Tämä jääkiekko ylipäätään on muuttunut erittäin luisteluvoimaiseksi lajiksi. Onko se vieläkin tavallaan se jatkumo, onko vieläkin mahdollisuus nopeuttaa peliä? No siinä käy usein niin, että kun ruvetaan nopeuttaa, niin sitten vahingossa hidastetaan siinä samalla sitä peliä. Että ei sitä ehkä määränsä enempää pysty nopeuttaa, mutta se, että miten toi paineen alta lähtemisen, kaikki ne tulee nyt siinä siihen nopeuteen. Että kun pystytään voittamaan se paine, päästään kääntämään nopeasti, pystytään ehkä puristamaan ylivoimaisiin hyökkäystilanteisiin. Että nykypäivänä 3-2 tulee vähemmän, mutta se, että saadaan edes 4-3 aikaiseksi se hyökkäys, niin siinä sitä etua tehdään ja sitä nopeutta. Jonkin verran miehiä on pikku vammojen takia sivussa, mutta silti näytätte saavan ihan todella loistavan rosteri liikkeelle. No joo, meillä on tossa hyviä jätkiä paljon, toki ne vammat on vähän valitettavia, mutta ei siinä onneksi mitään pitkäaikaista pitäisi olla, että varmaan kun sarja aukeaa, niin lähes kaikki pitäisi olla kyllä silloin kehissä taas mukana, että katsotaan, mennään päivä kerrallaan Osan kanssa aina. Suomen Cupia tässä nyt pelattu pari-kolme viikkoa ja sarja alkaa parin viikon päästä. Se on ilmeisesti ollut hyvä asia, että on ollut tämmöisiä panoksellisia otteluita tässä ennen sarjakauden alkua. No joo, kyllä se tuo siihen sen oman vielä pienen lisän siihen pelaamiseen, kun pelataan, vaikkei nyt no pisteistä pelattiin tavallaan se alkukierros siinä ja tämäkin pelataan niin sanotusti pisteistä, niin kyllä se tekee siihen sen vielä sen pienen lisäpuristuksen, että on se kipinä siihen voittamiseen ja kyllä meillä niin kuin kovasti tavoite on sitä, että isoja valoja mentäisiin vielä kattoon. Yleisölle pieni vinkki, millainen KV me nähdään keskiviikkona Ketterää vastaan? Puisteleva, taisteleva ja aggressiivinen. Selvetty. Kiitoksia Juha Selin. Nähdään keskiviikkona. Kiitos.